valo satoi. Maria Juhon tyttären äpärä lapsen maailmaan, pahan maailmaan. Silloin ei tiedetty, että syntyneen kraatarin pojasta tulisi kielinero aikanaan, omana aikanaan. Häntä Heikin maine vaati Henrik Atle Krössiä Eerikistä vastuun kantamaan. Onneksi Sten Wallin Antti ryhtyi nöyrästi ruoka-apua lapselle antamaan. Tykönään antamaan. Kunralan kartanokin perhettä vielä rahallisesti runsaasti avusti. Heti saivat ostettua asunnon Helsingin taajamasta Kruunuhasta asti. Uuden asunnon Suomen sodan sekä sorto Eerikin perheen Nurmijärvelle pelotti. Evakkoon hätisti menestyvänä räätälinä vuosia Palojoella. Hän ammattiaan kyläkunnan hyväksi harjoitti, pitkään työskenteli. Salatietona valhe Eerikin isän geneistä eliitin mielissä lymysi, piilossa lymysi. Mummot ja papat siitä tohkeissaan keskenään toreilla jupisi, vaivihka supisi. Hiljaa supisi. Vuosikymmenten jälkeen koitti Eerikin Aleksi pojan menestyksen hetki. Mikään ei auttanut, vaan siitäpä alkoi perivalheen uusi retki voimistuen uudelleen. Kun katsoit kirkon mäeltä hautausmaan kappelinta, näit Nurmijärven aallot tuulessa valtoimenaan. Ikivalhelaineillanne vuosien ajan kannatteli. Ja vasten pappilan lahden rantoja loiskahteli. Monen sukupolven ajan valhe kulkuaan
jatkoi. Jopa Suomen sodat sivuttaen itseään kantaa jaksoi. Liian kauan juorumylly jauhoi, sääty kansan epätietoaan. Ja Aleksiin kohdentunut väärä aatelusleima johti sääty kansa harhaan, tystin harhaan. Mitä enemmän hän romaani sekä näytelmäkirjoineen menestystä saavutti. Kateus pian valheen henkin herätti, Seralan kartanon mainetta seudulla pönkitti. Uuden vuosituhannen puolella saapui tieteen tuoma kaivattu totuuden hetki. Siihen päättyi eliitin lietsoman ikivalheen hallitsema pitkä, superpitkä retki. Kun katsoit kirkon mäeltä hautausmaan kappelintaa, näit Nurmijärven aallot tuulessa valtoimenaan. Ikivalhelaineillaan ne vuosien ajan kannatteli. Ja vasten pappilan lahden rantoja loiskahteli. Monen sukupolven ajan valhekulkuaan jatkoi. Jopa Suomen sodat sivuttaen itseään kantaa jaksoi.